Minneapolis on Minnesotan osavaltion suurin kaupunki. Minnesotan osavaltio sijaitsee Yhdysvaltain pohjoisosassa Kanadan rajanaapurina. Kaupungissa asuu ympäristöineen noin 3 miljoonaa ihmistä. Kaupungin halki kulkee moottoritie, joka helpottaa liikkumista. Liikenne on jatkuvasti vilkasta ja erityisesti ruuhka-aikana, jolloin se voi hetkittäin pysähtyä jopa moottoritiellä. Yksityisautoilu on amerikkalainen elämäntapa. Minneapolisessa on myös melko hyvä ja kattava julkinen liikenne. St. Paul on Minnesotan osavaltion pääkaupunki ja sijaitsee aivan Minneapoliksen vieressä. Kaupungeista käytetäänkin nimitystä Twin Cities eli kaksoiskaupungit. Mississippi-joki halkoo pääkaupunkia. St. Paulin katedraali on turistien suosima nähtävyys. Minneapoliksen keskustaa hallitsevat korkeat pilvenpiirtäjät, jotka ovat sulassa sovussa vanhempien rakennusten kanssa. Yli 50-kerroksinen IDS Tower valmistui 1972. Kaupungintalo on vaikuttava nähtävyys. Kauppakeskukset edustavat uutta elämäntapaa. Mall of America on maailman toiseksi suurin kauppakeskus. Kauppakeskuksen sisätiloissa on oma huvipuisto. Keskuksessa on 3 kerrosta ja kunkin kerroksen läpikävelyyn menee noin tunti. Kauppakeskuksen alakerrassa on suuri akvaario, jossa kävijät voivat kulkea vedenalaisessa käytävässä haitten ja kalojen maailmassa. Como Park on kaupunkilaisten virkistäytymispaikka. Se tarjoaa pienen huvipuiston ja eläintarhan. Eläintarhassa on apinoiden lisäksi myös muita Afrikan eläimiä, kuten seeproja ja kirahveja. Jääkarhut ovat eläintarhan erikoisuus. Como Parkissa on myös suuri kasvihuone, jossa pidetään muun muassa häätilaisuuksia. Kasvitieteellinen puutarha on koululaisryhmien suosima tutkimuskohde.
Hylkeet ovat komoparkin vetonauloja. Niitä ruokitaan säännöllisin väliajoin. Hylkeiden temppuja voi ihastella päivittäisissä esityksissä. Minnesota on yli 10 000 järven valtio. Rock Lake on yksi näistä tuhansista järvistä. Mökkeily on monien kesä- ja viikonloppuharrastus. Kesämökit ovat usein talviasuttavia ja niissä on kaikki mukavuudet. Supermarketit ovat arkipäivää myös pikkupaikkakunnilla. Omakotitalot ovat yleisiä Minneapoliksen kaupunkikuvassa. Bakken museo kertoo, miten sähköelektroniikka on kehittynyt terveydenhoidossa. Ruotsalaisamerikkalainen instituutti sijaitsee tässä komeassa Törnbladin linnassa, joka aikoinaan oli Sven Törnbladin asuntona. Jokaisella kaupungilla ja kaupunginosalla on oma paloasemansa. Kerran vuodessa kaupunginosat viettävät naapuri-iltaa, jolloin veteraanipaloautot ovat nähtävillä. Minneapoliksen läpi virtaa mahtava Mississippi-joki. Joella on pituutta yli 6200 kilometriä ja se on yksi maailman pisimmistä joista. Joella voi tehdä pieniä laivamatkoja. Minneapoliksen kohdalla joki virtaa vuolaasti pienissä vesiputouksissa. San Anthony Falls on Mississippi-joen ainoa vesiputous, joka padottiin jo 1800-luvun puolivälissä. Laivaliikennettä varten on rakennettu kanava. Kanavan sululla on syvyyttä 18 metriä ja se on maailman syvin. Sulun täyttäminen kestää 9 minuuttia. Tänä aikana valutetaan 1 000 000 gallonaa vettä minuutissa. Minneapolis on järvien kaupunki, joten lukuisat sillat ovat tarpeen, kuten tämä Stone Arch Bridge.